Onks Haulin napit tiedos? Nähtävästi. Nothing like a good old fashioned prison brawl. Prison brawl. Ei. Ei. En mä tiedä minkä toki. En mä tiedä. En mie saanut pisteessä noista lyönneistä. Nähtävästi et. Ei haittaa.
kato Samille, se meni siltä. Miks mies on sit MPP? Ei mitään aju. Rasismi. Joo, älä minun hakkaa! What? Mitä? Come on, don't come to me! No, mitä vittua? Oh, come on! Come on, take my hand! Take my hand! Stop! No! What? Mistäkään sulla tuli noin ylimääräistä? En mä tiedä. Ei tässä oo mitään järkeä, että sä saat vittu pisteet siitä, että vittu mä tapaan itteni vahingos. Ei ookkaan kyllä. Onkohan tässä seikkailu silleen, että tässä saisi niinku enemmän kuin kaksi? Okei. Joo.